No niin, tässä on nyt pieni korjaus siihen edelliseen jaksoon. Tämä poranterä, minkä mä terotin edellisessä jaksossa, niin itse asiassa, kun mä kerroin, että se on 18,03 milliä, niin se olikin 19,03 milliä se reikä. Ja tämä on 18 millin pora, kuten tuosta jostain voi vaikka nähdä. Että se on todella 18 millinen. Ja niinpä mä päätin mitata näiden, siis että miten keskellä se on se, tai miten hyvin se menee niin kuin tässä suunnassa nämä. Ja toi on nyt sitten niin kuin ton verran. Mä katson sitten videolta tarkemmin, että mikä se oikeasti se mitta oli, mutta näissä on eroa. Näissä on paljon eroa. Ja sitten voi mitata näinkin päin vielä, eli tuolta laitetaan tää näin ja katsotaan missä kohtaa se suurin piirtein tuossa keskellä on. Joo. Ja sitten katsotaan toisinpäin. Tämän pitäisi olla 9 milliä, siis tämän keskikohdan suurin piirtein, ja tässä on yli milli heitto. Eli tämä keskipiste ole niin kuin keskellä. Selvä. No, sitten lähdetään katsomaan syitä siihen, että miksi ei ole keskellä. No niin, sitten tämä on nyt tämmöinen, tämä ei ole poranterä, tämä on jotain muuta, mutta sen avulla mä pystyn näkemään, että millä korkeudella toi ryökäleen piikki tuossa keskellä on. Ja nyt se on 63 milliä hyvin tasan. Okei, sit mä käännän tän ympäri. Katsotaan, että onko tää korkeussuunnalla merkitystä. Tähän se oli 63 äsken. Ja se on nytkin. Se on 63. Eli ei oo merkitystä. Siinä on ollut joku muu asia, joka on vaikuttanut tähän terän keskeisyyteen. Siinä on tosiaankin milliheitto, että se ei ollut keskellä. No, katsotaan. Jos mä terotan sen nyt uudelleen ton, ja koitan olla oikein tarkka asetuksessa, niin jos se oli siitä kiinni. No niin. Tää koko poranterotusjikisysteemi on nyt pultattu tähän tuolla pultilla pöytään kiinni. Tää on erittäin tukevasti siinä. Ja sit mä voin tästä kokeilla, että kuinka paljon tää liikkuu sivusuunnassa. Kun pääsis näkee. Siinä on toden totta liikettä.
Kuin paljon? Okei. Siinä on vähän liikettä, eli sitä täytyy vähän esijännittää. Niin, että se sitten leikkaisi samalta kohdalta. Kuinkohan päin mä sitä esijännittäisin? Mä tähden työntää sitä vähän tuonne päin. Se on helpompi toteuttaa. Okei, katsotaan nyt sitten, miten se leikkaa. Ja toi ovi on auki, että ne kipinet menee tuonne pihalle. Okei, no kokeillaan sitten, mitä tässä tapahtuu. Siitä lähti tuollainen pieni pala terää. Erittäin hyvän näköinen leikkuu pinta ainakin tuli. Katsotaan sitten, se käännetään se ympäri. Ja vaikka mä kokeilin niin kuin hierosta pintaa, niin se ei siitä ruvennut kihinää kuulumaan. Eli ei se ainakaan pahasti ole. No nythän se jäi siihen se terän palaa killimään. Saisikohan se pois? Jaha, nyt sitten onkin arvotus, että eli leikkaava terä on tuossa yläpuolella ja alapuolella. Ja nämä on niinku ne taustat. Katsotaan nyt sitten. Otetaan se irti siitä ensin. Niin. Ja nyt sitten mitat. Mutta tää näyttää heti kohta niinku huomattavan paljon paremmalta. Eli se, mä tuin tätä tohon leuan reunaan tämmöisellä palalla. Niin että se nyt asettuu ainakin 0,5 millin tarkkuudella ja pianhan se nähdään. Hetkinen. No niin, nyt tämä terä on nyt sitten niinku terotettu. Ja jos se nyt suostuu tarkentamaan tuohon, niin mä penkkihiomakoneella vetäsin, eli smirkelillä, noi takareunat. Tuon takareunan ja tämän toisen takareunan. Ne olisi kantaneet muuten siellä. Okei. Ja sitten mä mittasin tämän leikkuureunan pituuden kummaltakin puolelta. Ja ne on niin pitkälle, kun mä pystyn ne mittaamaan, niin ne on yhtä pitkät. Se myöskin näyttää hyvin paljon paremmalta kuin se edellinen versio, joka näytti suoraan sanoen niin vähän, että se ei ollut keskellä. Katsotaan, jos mä saisin tätä. Noin. Sitten vähän zoomia lähemmäs. Noin. Olkaa hyvä. Konetta päälle ja kokeillaan porata sitä tuolla. Tuossa on tuommoinen, toi materiaali tällä kertaa on 4140. Eli aika kovaa rautaa. Ja mä nyt jo ennakkoon laitoin nämä kierrokset tämmöiseksi suunnilleen oikein. Katsotaan miltä tää rupeaa näyttää. Siinä on vieläkin ehkä liikaa kierroksia. Jurraa! Mutta molemmilta puolelta tulee lastu. Joo. Okei,
seuraava poranterä. No niin, no nyt tämä on tämä 21-millinen SKF-poranterä, jossa on näin pitkästi tässä päässä sellaista aluetta, joka pitää saada pois. Seuraavaksi mä irrotan sen tämän poranterän tuosta. Yes. No niin, tästä poranterästä. Se ei tullut ihan tasalle. Siinä on no, liki puolen milli heitto näiden näillä puolilla. Ja se on liikaa. Ihan niistä tulee poranteria ja tuokin on varsin arvokas poranteri, jossa menee ostamaan. Et joo, eipä mitään, seuraavaan kertaan taas. Hei hei!